Mä ajattelin aloittaa vloggaamisen. Ja tänään vissiin ole mun vanha simutusvideo B2. Joo, mä olen täällä mummolan nurkissa tällä hetkellä. Joo, mä aloitan tän. Mä turhaan poistin mun videot, kun ei tule tilaajia. Mulla on jotain ihme 25 tilaajaa. Enemmän niitä tilaajia pitäis tulla. Oota, mä pistän pauselle. Joo. Lunta tullut. Tää viisi ensilumi. Ottakaa mun eilen yö varmaan tullut näin paljon lunta. Meinasin sanoa unta. Mä vissiin jää tänne yöksi. Joo. Varmaan huomenna tulee Minecraftia YouTubeen, kun mä sain sen vihdoinkin toimimaan. Tää on joku vissi siikalla, missä me ollaan. Tää seinä. Tai mä olen. Joo, mä olen mennyt joulun koko päivän. Mä poltin noin näin levy. Joo. Missä on teräsbetoni, robiini. Joo. No. Roodi 1 biisi, halleluja. Itsin nää jäljet. Niin, mä kävelen ilmeisesti, jos kuulette. Joo. Mä ajattelin jatkaa tätä vloggaamista ja pelivideoiden tekemisestä. Joo. Ensi perjantaina ehkä. Mä teen siis nää höpinä sitten tulee randomi videot. Joo. Random video soi ennen tulee höpinän jälkeen. Joo, nää ekan jakso siis. Täällä mummolas. Tai niin mun näti nyt on. Me ollaan tässä pihalla. Joo. Mä ajattelin jatkaa höpinästä. Mä olin aika pitkällä. Mulla oli ensiksi jotain 85 video YouTubessa, niin mä poistin ne videot. Mitä järkeä mua kiusata? Niin. Ei oo mitään järkeä kiusata tois. Joo. Mulla on huppu pääsee tai jaksos. Lunta tullu. Varmaan sulla heti. Näin joo vähän pimeä. Mä varmaan teen näitä höpinöitä 9 minuuttia tai 8 minuuttia. Tai joku saattaa olla 10 minuuttia jaksoi. Tai 11. Tää on varmaan jakso 11 minuuttia. Joo.
ihana ääni kävelee lumen. Itse mä pelästyin. Joo. Mä olen ehkä täällä yötä. Juoksee ajaa. Kun mä oon piilossa. Kuuluu vissi huppari taas kuus. Maanantai ja tiistai jutustuma amikseen. Joo. Huomenna varmaan tulee osa 2 höpinä. Kun mä vissiin kävelen kotiin. Ottakaa mun punaista kättä. Mä vissiin lähdin tän päin 9 ja oli vissiin 10 pelillä. Täällä. Missä mä olen? Joo. Mä varmaan kuvaan vielä, kun mä olen 2-2-vuotias. Tai 18. Niin. Mä en varmaan joku päivä mun kaverin kanssa enemmän. Joku päivä, jos keskustajien varmaan ottaa sen höpinän. Sen kanssa Juho tulee tänne ensi perjantaina, jos on lupa. Niin, sitten tehdään video. Hihihi. Se oli nyt naamakoo viimeinä. Yhdeksän minuuttia nyt jo. Noin näkään käsi on laskussa. Ärsyttävä kun on pimeänä. Näissä videoissa ei ole ristiönä. Mun yksi kaveri käski minun se käski tehdä mulle uusi kanava.
Niin. Mut mä en jaksa. Ihan kun nää mun numero ei näy kelpaa vahvistukseen. Niin. Pitäis vissiin joltakin kysyä. Niin. En mä varmaan tee enää kanavita. Paitsi vissiin jos mä saan tabletin. Siihen kanavat tulee jo. Joo, sori kuule et nyt ei ääni. Sori, et en näe mun naamaa. Joo. Nää vissiin ajaksi on 13 minuuttia. Näin 14 viimeisessä. Mun jalanjälki. Joo. Huomenna tulee toinen jakso. Maanantai, tiistai ei tuu jaksoja, kun menee amiksen jutustumaan. Siellä ei viitti kuvata videoa. Joo. Hei, minä ja rantamme videon jälkeen tulee BO2 viimeinen ase osoitellen uusi sarja. Kommentoida niin pois.